Mä hyppään whippiin, mä lähen speedaa. Nää muijat kokos muu niinku kokainaa. Liikes oot big man, mut liven oot vaan hiljaa. Film kaikki äijät, ketkä mennyt linnaan. Näet mut tähden, näet mut tuo. Mun on pakko olla vaan tää koko vuos. Mun body tarvii 100 sano sille seilles. Haluan olla rikas mieluummin kuin famous. Mä hyppään whippiin, tää bitch on the man. Mä haluun huulikaan, mä pesin vaan pipi päälle. Mä muijat ennen ryhmät, aika händi bitch päälle. En mä kleima muiji, ellei niillä ois ollut skääri. Jokas on vähän mun styli, mä niin dikkaa mun styli. Mun ei klik sama miksi et sä räppää oot kovin näis kaikis. Haluun mun flysit on lailis. Baby mut ei tarvii huoli sun lifeis. Kuvaaks? Joo, no ei hyvät shotit. Melkein 19 000 miljoonaa. Mitä 19 miljoonaa XP kohta vyön alla. Toi on ihan kova. 60, meni rikki 60 miljoonaa. Outfittas. Fit check. Tää on ihan crazy. Bam! Bam! Jätkä katsotte miniskirt. Moi moi! Kiitos YouTube kun katsoitte. Tilatkaa kanava. Heittäkää kommenttiin. Kello päälle. Notifications. Know these gang. Nähdään. Joo, moro.